Seisomme Paltamon kunnan kehitysjohtaja Anu Tervosen kanssa Kivesvaaran kivipuistossa 2100 miljoonaa vuotta vanhan ortokvartsiitti lohkareen vieressä. Anu, kerropa hieman tämän puiston historiasta. Joo, tervetuloa Paltamoon Kivesvaaralle kivipuistoon. Ja voisi sanoa, että aika pieneltä ja nöyrältä itseni tunnen tämän vanhuksen vieressä. Voi sanoa, että historia juontaa sinne 90-luvulle oikeastaan, kun Oulun yliopisto ja Paltamon kunta, meillä oli sellainen kivihanke silloin ja oli tarkoitus tänne vaaralle tehdä kivinäyttelyjä. Reilu 20 lohkaretta me tänne silloin saatiinkin raahattua ympäri Kainuuta, mutta sitten se lama tuli ja kivinäyttelynkin rahat vei. Voi sanoa, että tässä on sitten vettä virrannut ja kiviäkin kulunut jonkun verran ja tänä päivänä me ollaan sitten saatu ne 20 kiveä tänne nyt paikoilleen ja sitten tuotu toinen mokoma lisääkin vielä kiviä ympäri Kainuuta tänne näyttelyyn. Eli voisi sanoa, että aika huojentunut ja aika ylpeäkin olo on nyt. Tämä kokonaisuus, mitä tänne kunta on sijoittanut, 150 000, 20%. Teillä on varmaankin hinku saada nämä joskus jollakin tavalla nämä rahat takaisin. Miten se tapahtuu? Mutta kyllä, eli voisi sanoa, että meillä on nyt tämmöinen pitkän tähtäimen suunnitelma, joka aloitettiin jo silloin vuonna 2012. Eli me rakennetaan Kivesvaarasta merkittävä luontomatkailukohta kohde Kainuuseen. Tai voisi sanoa, että nyt te Hossan avajaiset on, meillä on tässä etkojen etkot, niin sekin tuo meille varmasti uusia kävijöitä ja matkailijoita ja asiakkaita. Eli hyödynnämme koko tämä yhteisvoima. Mikä näistä lohkareista on sinun lemmikkisi? Voisi sanoa, että kaikki on hienoja. Kaikilla on se oma tarina taustallaan. Mutta mä voisin sanoa, että on se kuitenkin tuolla se amfipoliitti, eli nuummiitti, mikä voisi sanoa, että tämän näyttelyn harvinaisin kivilaji. Kiitos. Kiitoksia.